tämmönen 200 euron asuntoauton esittelyvideo. Ja samalla tämän YouTube-kanavan ensimmäinen video, että tämmönen näin kyseessä siis on Mitsubishi L300 Euromobile. Vuosimallia 1988. 2,5-litrasella vapaadidieselillä. Ajettu noin 155 vai 156 000 nyt. Tää on tämmönen ohjaamo. Tämmönen. Ihan siisti. Se oli penkin päälle, sit me otettiin ne pois, niin alta paljastui hyväkuntoiset penkit. Pioneerin mankka siellä nyt on, sinne pitäisi Bluetooth-mankka kehitellä tilalle. Näin sitten tänne vähän päivitellä myös kajareita. Näin on nyt, ei ole nyt käytössä, ne on sen verran huonot, että joo, sitten tää tärkein osuus täältä. Tämä näin. Tällaiselta tää näyttää. Joo. 6x1 porattiin tonne kaappeihin. Joo, vähän tässä on vielä projektia, mutta no projektiksi me tää ostettiinkin. Täällä on suihkutila, mä en tiedä onko siinä nyt mitään ihmeellistä. Mä ajateltiin tämä suihkutila tästä purkaa pois ja tehdä joku penkki tähän tilalle tai joku kaappi tai joku vastaavasta. Tuo iso kaappi, mä ajateltiin sinne tulee vahvistimet sitten, kun me saadaan tähän vähän poppivehkeitä päiviteltyä. Ja tarkoitus olisi vielä noihin muihinkin kaappeihin laittaa kaiuttimia. Ja no, nyt tämä loppukesä ajetaan varmaan tämmöisissä kuosissa tällä. Ja ensi kesänä olisi sitten tarkoitus noita seiniä sitten vähän remontoida ja vähän päivitellä tältä sisältä tätä. Laittaa vähän lisää elektroniikkaa ja kaiuttimia ja sellaista. Joo. Jääkaappi pitäisi aueta. Joo. Mä en ole ikinä nähnyt sitä auki. Siellä on näköjään mennyt vähän vissyvettäkin. Joo. No joo, täällä on tää retkihella, tämä ei ole käytetty. Siellä on kyllä kaasupullot vielä paikoillaan. Kaikki toimii, truma toimii. Täällä on kaikki saa säädettyä, lämpötilaa, kattoluukut. Niin ja siitä kattoluukosta meni vaan se veivi poikki. Joo, pieniä ominaisuuksia. Joo, täällä sitten, no täällä on tämmönen, täällä on kaasupullot. Ne otetaan varmaan pois, me ei niitä käytetä. Sitten no, täällä nyt on, pääsis tänne katollekin, mutta mä en näistä mielelläni kiipeä. Ja no, täällä on työkalupakki täällä ja no, sanotaan se tunkinvarsi tipahtaa muuten johonkin täällä. Joo, semmonen. Siinä on oikein hieno euron vaakuna. Ja näin. Vielä olisi tarkoitus vähän asiallisempaa vannetta laittaa tähän alle ja tehdään vielä tämmöisiä pieniä paranteluita, vähän lisää valoa kehitellä ja tästä Kinkkäpin karjapuskuri asennettiin tähän ja siihen pitäisi jatkohellan kattila tähän laittaa ja sitten vielä talamut tuonne alas, niin sitten oikein siistin näköinen ja tää on siistin näköiseksi tehtyä ja no niin, se oli tämmönen esittelyvideo tällä kertaa, että me nähdään sitten ensi videon parissa.